Laadukas työ perustuu hyvin tehtyyn edeltävään työvaiheeseen. Siksi on erityisen tärkeää, että tasoitettavat pinnat ovat tasoitetyön tekemisen edellytykset täyttäviä. Tämä asia dokumentoidaan aloituskatselmuslomakkeeseen. Katselmuksessa varmistutaan siitä, että työkohteen lämpötila on riittävä sekä ilmankosteus on työhön sopiva. Elementtiasennusten suoruus tarkastetaan ja käydään läpi ne kohdat, jotka kuuluvat LTU:n esioikaistavaksi. Kaikki tekemättömät hionnat, piikkaukset sekä kurapaikkaukset kirjataan aloituskatselmuspöytäkirjaan. Ikkunapielien suoruus käydään lävitse ja ontelourat tarkistetaan. Kaikki alakatot, kotelot ja kevyet väliseinät pitää olla valmiina ennen tasoitetyön aloittamista. Ammattiylpeydestään huolehtiva tasoitemies ei aloita työtä ennen kuin rakennusliike on tehnyt sille kuuluvat työt. LTU:n tehtäväksi kuuluvat vain alle 10 mm ja alle 2 neliön jäävät esioikaisutyöt. Seinäsaumat vedetään leveällä liipalla alhaalta ylös asti. Betonipinnat työstetään kipsillä riittävän tasaiseksi ennen tasoitetyötä. Kaikista tilaajalle kuuluvista töistä kuitataan tunnit mestarin kanssa tehdyn sopimuksen mukaan. Ikkunoiden karmit suojataan huolellisesti. Samoin patteriventtiilien, sprinklereiden ja mahdollisen sähkökeskuksen suojaaminen sekä patteriputkien öljyäminen on tasoitemiehen vastuulla. Nauhoituksessa laitetaan kittiä riittävästi nauhan alle. Nauha vedetään yhtäjaksoisesti ylhäältä alas siten, että nauhakittiä pursuaa nauhan alta. Näin tehtynä nauha ei kupruile. Kun kipsilevyseinä ylitasoitetaan, ei nauhakittiä levitetä nauhan päälle. Työntekijät ottavat vastaan työmaalle tulevat materiaalit sekä siirtävät ne varastoon ja edelleen työkohteeseen. Ulos jäävät tasoitelavat suojataan muovilla kastumisen estämiseksi. Kantamisessa kiinnitetään huomiota oikeaoppisiin työasentoihin. Työntekijät huolehtivat materiaalien riittävyydestä ja ilmoittavat lisätarpeet hyvissä ajoin työnjohtajalle. Tasoitetta sekoitetaan vähintään 5 astiaan ennen työn aloittamista. Jos päivän päätteeksi jää valmista tasoitetta, suojataan se muovilla kuivumisen estämiseksi. Pohjatasoitteen levittämisessä työn oikea rytmitys on tehokkaan työskentelyn perusta. Työ rytmitetään siten, että työstettävää pintaa on jatkuvasti tehtäväksi. Nauhoitus, hionta ja tasoittaminen jaksotetaan niin, että työparilla on tekemistä tasapuolisesti ja jatkuvasti. Molemmat osallistuvat kaikkiin työvaiheisiin mahdollisuuksien mukaan, eivätkä pidättäydy esimerkiksi vain liippaamisessa. Järkevät kokonaisuudet tehdään 1 päivän aikana. Esimerkiksi yhtä makuuhuonetta ei jätetä pohjaamatta ja siirretä sen tekemistä seuraavaan päivään. Tiiliseinää tasoitettaessa liipataan poikittain. Pielet ja kulmat tehdään taittaen suoriksi. Sumukatto kitataan ja hiotaan hyvin pohjatasoituksen jälkeen. Näin saadaan liipan kantit, naarmut ja suurimmat kivenmurut tasoitettua, jolloin ne eivät tule näkyviin valmiin kattopinnan alta. Sumukatto ruiskutetaan tasalaatuiseksi koko suhteessa. Sumukaton malli hyväksytetään mestarilla koko mallihuoneen valmistuttua. Kun kattopinta on kokonaan ruiskutettu tasalaatuiseksi, kytketään kakkosnopeus koneeseen ja jatketaan seinäpintojen ruiskutuksella. Seiniin ruiskutetaan riittävä ja tasainen kerros pintatasoitetta. Seinät liipataan lattian rajasta ylös taittaen hieman jompaan kumpaan suuntaan. Sen jälkeen taitetaan vastakkaiseen suuntaan ja liipataan ylhäältä alas. Valmis tasoitepinta mahtuu 2 mm toleranssiin RYL:n mukaisesti ja on silmälle hyvää katseltavaa. Pintatasoite on valmis hiottavaksi, kun tasoite on riittävän kuiva. Tasoitemies poistaa putkista tasoitteet ja tarkistaa, että ontelourat ovat suoria ja onteloiden päät auki. Tasoitemies puhdistaa lattiapinnat lastalla. Kun tilaaja ostaa imurointityön LTUlta, tasoitemies suorittaa imuroinnin hionnan jälkeen. Huolella tehty tasoitetyö antaa maalarille kaikki mahdollisuudet onnistua omassa maalaustyössään. Tasoitetyön laadun varmistus voidaan tehdä sisäisenä luovutusmenettelynä kirjallisesti maalarille. Mahdolliset virheet ja puutteet kirjataan pöytäkirjaan. Tasoitemies korjaa työn ennen maalaustyön aloittamista.